Heikki! Sä tulitat kerevareen. Väkaa varem siellä maailma. Minun vannituppa. Aika sun on tänä synnivä. Paljon tööt ja paljon rahaa sulle. Ja mitä puuttuu tavuret naisi. Rahu, rahu, rahu. Käs on synnivä. Se on lopuuspäiv. Saattas vanemmaks. Poh! Aga seksimmaks, käs on kingipak, laualukke, lortke, ikine, kurkun ja nunne. No sõbrad, kallid, tulge, halli, tšemme, ühe, gruppi, kalli, sünnipä, sest me Eikil on täna, sünnipä, MTA. Ja kallis naine Maria Elisa tervitavad sind ka kõlakene. Jaa!